from the town of Virat in Finland, this is Scandinavian Vegan Radio Podcast for Shortwave. Your instant comments and reception reports are highly appreciated. To submit your feedback, you can use either traditional mail or our dynamic internet pages. Our mail address is SWR, P.O. Box 99, 34801, Virat, Finland. SWR, P.O. Box 99, 34801, Virat, Finland. And the internet, the address is www.swradio.net. Keep your shortwave receiver handy and stay alert. SWR is on the air. No niin, DJ Esba studiosta ja tällä tunnilla tarkoituksena sitten soitella progressiivista rockia ja katsotaan mitä muuta outoa musiikkia tälle tunnille sitten keksitään. Ja tunti alkaa sellaisella levyllä, mitä ei ole tullut aikoihin soitettuakaan. Eli Ostrich Tentacles ja joo, kappaleen nimi on nyt niin vaikea, että antaa olla. Kuunnellaan sitä. This is Scandinavian Weekend Radio. Mm-hmm.